No niin, tässä on Astran toinen korva on hyvän näköinen ja toinen on tämmöinen pysty, kääntyy melkein taaksepäin. Eli tästä korvasta, eli ensiksi voi ottaa täältä, kammataan vähän pystyyn näitä niin sanottuja pöyhäkkeitä. Ja leikataan nämä tämmöiset täältä lyhyeksi ohennussaksilla. Ne on siistin näköiset. Saadaan se korva sieltä esille. Tuollakin on vielä vaikka kuinka paljon. Noin. Ja koska tää korva on aika tämmöinen normaali, niin tällä korvalla ei ole niin väliä, mistä tästä leikkaa. Eli leikataan täältä sisältä näitä pitkiä karvoja pois. Näyttää vähän paremmalta tuolta sisältä. Sitten tästä korvasta voi ottaa nämä reunat lätiksi. Sitä korvan muotoa vähän esille. Ja koska tää on tämmönen aika normaali tää korvalehti, kun tää on tämmönen kuin se kuuluukin olla, eli 1/3 taittunut ehkä jopa liikaakin, niin tästä voi ottaa tästä päältäkin tätä karvaa pois. Saadaan sitä enemmän pystyä. Ja täältä saa ottaa vielä. Joo. Tästä saa ottaa paljon. Eli kun tää on tämmönen aika vähän raskaskin jopa tää korva, niin tästä saa ottaa enemmän tästä päältä. Se rupeaa näyttää siistiltä. Ja sitten otetaan vielä siistitään noita korvalehden reunoja vähän. No niin, Astra. Ja tuollakin vielä nousee tommosia pystyjä. Astra, hei, joo mä tiedän, tympä sä istua siinä. Tästä korvasta saa ottaa aika reilustikin, että se näyttää, tulee se korva esille tuolta noitten. Käytä itse tähän ohennussaksiin. Oh, sorry, Astra. No, ei haittaa. Astra, Astra! No hyvä. No, täältä saa vieläkin ottaa pois tätä karvaa tästä karvaa, koska tää on, tää on sen verran raskas tää. Sitten kun ottaa ohennussaksilla, niin ei tuu poluita.
saattaa vedä reunaa siistimmäksi. Nyt sieltä rupeaa pikkuhiljaa löytymään niin sanotusti korva. Nyt kun tästä on otettu tästä päältä, niin se heti kevenee toi niin kuin näkyy, niin se ei ole enää niin raskas toi korva. Heti paljon siistimpi. No sitten on tää toinen nyt, jolle ei tehty mitään vielä. Ja tää on nyt sitten erilainen, koska tää on pysty. Niin kun se on tällä tavalla pysty, niin täältä ei saisi täältä päältä ottaa hirveän paljon. Vaan otetaan mahdollisimman paljon täältä alapuolelta sitä karvaa pois. Ja taas mä leikkaan tosta noin. Näitä ylimääräisiä pitkiä karvoja pois. Pitäisi ottaa täältä ihan kunnolla. Nyt että on vähän nätimmän näköiset noin korvakarvat tuolta, että sieltä ei tule näitä ylimääräisiä. Ne otetaan nyt pois. Ja sitten, koska niin kuin äsken sanoin, otetaan tuosta korva edestäkin vielä noita, että se näkyy se korva paremmin. Ja tosissaan kun tää korva on nyt tämmönen melkein pysty, niin leikataan täältä mahdollisimman ohkaiseksi tämä karva täältä sisältä. Se saa niinku... Joo, älä mene Astra mihinkään. Ja saat köyliä. Joo, saat köyliä siinä. Tää on ihan tuolta korvanlehteä myöten. Tästäkin saa ottaa näitä reunoja, että se näkyy se korva sieltä tulee esille. Ja tästäkin päältä voi just niinku, tässäkin niinku hapsottaa näitä tämmöisiä ylipitkiä. Niin niitä voi siistiä, mutta tämän karvat lyhennetään hyvin maltilla. Tuollakin on vielä tämmöisiä pitkiä hapsuja. Noin se rupeaa pikkuhiljaa asettumaan. Sitähän pitää sitten painaa just ennen kuin kehä menee ja sitten kun asettaa sen koiran seisomaan siihen kehään, niin kun se tuomari tulee katsoa, niin kannattaa painella niitä
korvia. Jos ne on pystyt. Noin se rupeaa pikkuhiljaa jo asettumaan alas, vaikka se oli äsken ihan pysty. Tosissaan maltilla tästä päältä vaan sille, että se on suurin piirtein siistin näköinen. Ja sitten täältä saa ottaa vielä vähän lisää.